3, 2, 1, mennä. 8, ylös oikee täys, miinus 4, ylilyhyt oikee täys, 4, nyppy 3, vasen kojouhee, 4, oikee eri lyhyt ja oikealle 101, yli oikee eri jouhee, mene. 7, pitkä vasen helppo keskellä, yli 4, nyppy keventää 7, nyppy oikee täys 71, vasen koopidä lopusta yli hyppää ja oikee eri ja yli vasen helppo 4, oikee täys 4, yli oikee helppo pidä jarru 3, vasen eri dos 150, pitkä tuplanyppy 5, nypyltä lyhyt oikee loiva ja pikku nyppy 150, pitkä vasen täys miinus lopussa yli pidä 5, nyppy keventää 121, terävä nyppy vasentata hyppää sido jarru 100 oikee hidas risteys 3, lyhyt oikee 3 ja nyppy keskeltä oikealle 100. Pitkä vasen täys miinus yli 2 ja lyhyt oikee täys miinus 5. Pitkä vasen helppo 7, oikee helppo, älä betoni 5. Vasen helppo, älä betoni 4, nyppy oikee laita 5, lyhyt vasen täys 7. Nyppy keskeltä 120, oikee helppo sisältä 4, nyppy 5, oikee täys miinus 3, nyppy vasenlata hyppää jarru 7, oikee nopeudos sisältä 101, perkele pitkä vasen loiva, kirraa vähän ja lyhyt oikee helppo 7, lyhyt oikee täys 4, matala nyppy 7, matala nyppy 4, huomio, lyhyt oikee täys 3, oikee laita, yli vasen helppo keventää 61, nyppy vasen loiva pidä 4, oikee loiva 4, nyppy 8, oikee plus jouhee kirraa, älä betoni, pidä 3, vasen plus 5, vasen eri jouhee 140, vasen eri jouhee 8, jarru nyppy 3, vasen hidas risteys vähän taakse, älä betoni 3, pitkä oikee helppo 3, nyppy oikee laita oikealle 4, vasen helppo ja nyppy 4, haen nyppy heti oikee täys miinus lopussa yli 3, yli lyhyt vasen täys miinus ja oikee täys ja nyppy 5, vasen loiva älä betoni, jarru 5, oikee hidas, dos, älä betoni 2 kertaa, 100, jarru, pikku nyppy 3, vasen plus dos, 4, lyhyt vasen ja yli oikee täys 7, lyhyt oikee loiva älä beton, jarru 3, vasen plus älä, 120, yli vasen täys 81, nyppy 100, ja varo, pirun pitkä oikee helppo 2 osaa, jarru 4, alas, pirun pitkä oikee nopee, älä betoni, ja nyppy, vasen plus 3, oikee koo, älä betoni, jatkuu varo 2, pirun pitkä oikee eri pidä ja vasen hidas, pyöree. Eli hidas pyöre. Ja lyhyt oikee 100. Yli oikee eri jouhee aukee. Ja varo nyppy vasen helppo. Jatkuu yli vasen plus kirraa nopeeks. Eli nyppy vasen helppo. Jatkuu yli vasen plus kirraa nopeeks. 2. Oikee plus. Alussa älä. Betoni. 7. Varo. Oikee loiva. Jatkuu heti oikee eri tiukka. Alas 4.
lyhyt vasen täys, miinus 7, yli oikea loiva, pidä 8, vasen loiva, älä betoni, 4, oikea loiva, älä betoni, jatkuu 3, varo, lyhyt oikea helppo, pidä ja pitkä vasen plus, kirraa, ja yli pitkä oikea K, 7, maalinyppy oikealle 4, lyhyt vasen oikea helppo.